Missä vaiheessa me annoimme sen kaiken pois? Sen vapauden, sen huolettomuuden, sen viattomuuden ja rakkauden, sen itsevarmuuden ja päättäväisyyden. Missä vaiheessa me eväsimme itseltämme luvan leikkiä tai sen tunteen, kun saa antaa itsensä rakastettavaksi, saa antaa itsensä huolehdittavaksi, täyttää vaippansa ja antaa sen jonkun muun vaihdettavaksi. Se, jos mikä, on suurin luottamuksen osoitus koko maailmassa. Ja silti me täysin vapaaehtoisesti luovumme siitä. Sen ei tarvitsisi olla niin. Miksi lopettaa jotakin, joka tuo niin paljon iloa? Mitä edes on aikuisuus? Miksi siihen pitäisi yhtäkkiä sopeutua? Ole rohkea. Ole oma itsesi. Ole vauva. Ole oman polkusi kulkija. Ole vapaa. Vapaa kuin delfiini. Ole sinä. Pysy kuivana. Taas delfiini. Ja delfiini. Ja delfiini.